niin, oikein mukavaa iltaa kaikille ja kyllä voin sanoa, että huhhuh ja vielä kerran huhhuh, kyllä nyt kuhisee. Ihan kuin olisi ohittu murrospehän tai ampiaispesä, että kuhisee tuossa viime videossa. Että kylläpäs kuhisee, mutta ei siitä sen enempää. No niin, mennään tästä nyt sitten katselemaan nopeasti. Tästä tällaisia kirjeitä, mitä posti on luikauttanut meikäläisille tällaisia kirjeitä. Katsotaan tätä kirjettäkin. Aha, onko tässä toi... Tästä mä en tiedä yhtään mitään. Tää on joku lasku. Joo, ei tästäkään tarvi ottaa yhtään ressiä. Joo. Täytyy katsoa, onko tässä... Ei kun on tässä toi sähköpostiosoite. E-mail-osoite, niin voi laittaa sähköpostia tästäkin, sitten reklamaatio tästäkin, että en mitään jäsenmaksua maksa, kun en ole mitään jäsenmaksua, niin kuin, oot tilannutkaan mitään jäsentä. Että näin, laitetaan siinä onneksi sähköpostiosoite sitten, että sellaista. Katsotaan seuraava kirje sitten, katsotaan nopeasti, mikä täällä on postikorttikin, tällainen itse tehty postikortti. Saa lukea videolla. Hei Niilo 2, terveiset Thaimaassa. Täällä on ollut ihan uskomattomasti kuuma. Katselet paljon elokuvaa. Voisitko tehdä top-listan ensi esim. Q-elokuvista? Joo, no katsotaan. Vois niistä ehkä jotain. Kiitos kortista. Kortti on ihan jees. Sitten... Nopeasti tällainen toinen kirje. Saa avata ja näyttää videolla. Katsotaan. Niilo 22 eli Mikael Kosola, Bengalin tiikeri. Tämmönen vaan. Se oli semmonen kirje se. Ja sitten tällainen tämmönen näin. Mitähän tää on sitten syönyt? Hyvin on teipattu tääkin sitten. Katsotaan. Tänköhän täältä tulee. Lue videolla. Moro Nuulous 22. Mitä sinulle kuuluu? Tän saa kai lukea videolla, joo. Mitä sulle kuuluu? Onko sulla ollut kiva päivä? Ärsyttääkö uudistukset sinua? Minua ärsyttää. Totta kai ne nyt hetken ärsyttää. Kaipaa niitä aikoja, kun kaikilla oli puhelin. Vain soittamista ja viestejä varten olisi tosi rasittavaa, kun pitäisi ladata koko ajan uusia sovelluksia puhelimeen. Minulla menee siihen hermot. On kuitenkin hyvä, että tube on olemassa, koska näin voi katsella videoitasi. Sinun videot ovat elämäni suola ja sokeri. Kiitos Mikael Niilo 22, joka teet YouTuben laadukasta sisältöä. Kiitos. Ja sitten siellä... Ai, mitä lukasinko mä, että... Niin. Ja sitten sieltä tuli tämmösiä.
verkkosukkahousut tai sukkikset, tommoset melkein polveen ylettyvät verkkosukkikset, tuli tällaiset. Tällaiset pörähti täältä sitten tulemaan. Sellaiset, kiitos näistä ja kiitos kirjeistä ja kiitos kaikille muillekin kirjeistä ja tämmöistä. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin katsellaan taas miten tästä ilta etenee ja kiitos kaikille. Ja ei muuta kuin oikein mukavaa illan jatkoa teille kaikille. Mä jatkan tästä vielä jonkunlaiset tässä vietetä. Näin on hyvin alkanut tää perjantai ja viikonloppu alkanut tässä sitten. Että ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelle, niin pitäkää tanko liukkana, lippu korkealla ja pitäkää toisistanne huolta, jos ei omat riitä. Mutta näihin kuviin ja tunnelle.